Hei kaikki ja tervetuloa PihlaProon 4. webinaariin, jossa kerromme teille kaiken hyödyllisen ikkunoista ja ovista. Minun nimeni on Meri Oikarinen ja tulen tänään toimimaan tämän webinaarin juontajana. Me olemme 2 edellisen vuoden aikana järjestäneet 3 webinaaria arkkitehdeille ja suunnittelijoille, jossa olemme kertoneet teille kaiken näköistä hyödyllistä sisältöä teidän suunnittelutyönne tuoksi. Ja tänään meidän on tarkoitus sitten pitää tämän webinaarisarjan 4. osa, jossa annamme teille konkreettisia työkaluja teidän työhönne. Aiemmat webinaarimme löydätte meidän nettisivuiltamme. Minulla on täällä tänään seurannani meidän Pihla Groupin tuotepäällikkö Leila Mäenpää. Terve. Sekä toinen tuotepäällikkömme Aku Ilola. Terve. Ja PihlaProon tekninen tuotepäällikkö Hannu Koskela. Morjes. Tervetuloa. Tänään meidän on tarkoitus käydä läpi uuden rakentamislain vaikutuksia ikkuna- ja ovituotteisiin. Lisäksi hieman EPD-ympäristöselostetta ja kertoa, mikä se on ja miten sitä voitte hyödyntää teidän suunnittelussanne. Lisäksi käydään läpi ikkunoiden ja ovien lasivalintoja sekä niiden tärkeyttä ja hieman vielä objekteja ja miksi ja miten hyödyntää meidän PihlaProon objekteja teidän työssänne. Ennen kuin menemme aiheeseen, niin nopeasti hieman PihlaProosta. PihlaPro kuuluu Pihla Groupiin, joka on Suomen suurin ikkuna- ja ovitoimija. Ja Pihla Groupiin kuuluu 10 ensiluokkaista brändiä, jotka näette lueteltuna tuossa ruudussa. PihlaPro on Suomen suurin ikkuna- ja ovimerkki, joka on vuodesta 1939 palvellut ammattirakentajia ja suunnittelijoita. Ja PihlaProon keskiössähän on laatu ja jatkuva kehitys, mutta erityisesti haastavien projektien ratkominen yhdessä meidän ammattilaisten ja suunnittelijoiden kanssa. Ja meidän Pihla Groupin sateenvarjon alta löytyy ikkunat ja ovet ihan jokaiseen kohteeseen, saneeraus- ja uudiskohteista haastaviin arkkitehtuurisiin kohteisiin. Ja nyt itse aiheeseen. Ensimmäiseksi käydään hieman läpi uutta rakentamislakia ja EPD-ympäristöselostetta ja siitä meille kertoo Aku. Ole hyvä. Kiitos. Joo, tosiaan tuo uusi rakentamislaki tiedetään nyt, että se tulee voimaan tuossa ensi vuoden alussa, eli 1.1.2025. Siihen tämä aikaisempi hallitus valmisteli sen silloin edellisellä hallituskaudella valmiiksi, ja nyt tämä nykyhallitus teki sitten siihen tämmöisen niin sanotun korjaussarjan, missä siihen tuli sitten pieniä muutoksia ja täydennyksiä. Ja muun muassa yksi osa tätä korjaussarjaa oli, että muutama näistä rakennuslain osioista tulee voimaan 1.1.2026, eli seuraavana vuonna. Ja niistä muun muassa tuo rakentamisluvan 3 kuukauden käsittelyaikatakuu siirtyy sinne. Rakennuksen hiilijalanjäljen laskenta siirtyy myöskin sinne 26 alkuun. Tosin sitä varmaan aletaan hyödyntää tässä jo tänäkin vuonna ja varmaan ensi vuonna ja aletaan harjoittelemaan sitä, kun se sitten muuttuu velvoittavaksi tuossa 26 alussa. Sitten tämä tietomallimuotoinen rakentamislupa, eli ei enää papereita, vaan kaikki olisi tämmöistä digitaalista ja tietomallimuotoista, niin se myöskin siirtyy tonne. Ja se on jaettu näin, että siinä on tämmöinen suunnitelmamalli, eli rakentamislupaa haettaessa tehdään tämmöinen karkea suunnitelmamalli ja sitten ennen lopputarkastusta, ennen rakennuksen käyttöönottoa täydennetään sitä mallia ja siitä tulee sitten tämä todellinen toteumamalli. Eli mitä rakennusosia siellä sitten todellisuudessa käytettiin. Sitten myöskin tuo alun perin oli tämä materiaaliseloste, eli kun rakennus suunnitellaan, niin siinä listataan kaikki käytetyt materiaalit, niin se muuttui tämmöiseksi rakennustuoteluetteloksi, joka sitten helpottaa niiden materiaalien uudelleen käyttöä sitten rakennuksen purkuvaiheessa. Eli sieltä kun otetaan näitä rakennusosia talteen, niin sitten kun tiedetään vaikka ikkunoiden ja ovien mittoja, mitä siellä aikaisemmin on käytetty, niin niitä voidaan sitten mahdollisesti hyödyntää jossain muussa käyttötarkoituksessa sen purun jälkeen. Sitten tämä ilmastoselvitys ja hiilijalanjäljen laskenta siirtyy sinne lopputarkastukseen. Eli toki tämä ilmastoselvitys ja hiilijalanjäljen laskenta tehdään siinä suunnitteluvaiheessa varmasti käytännössä jo karkealla tasolla, mutta sitten lopputarkastuksen vaiheessa se on pakko toimittaa ja siinä on sitten hyvä käyttää näitä valmistajien ilmoittamia arvoja, näitä niin kuin todellisia hiilijalanjälkiarvoja, jos niitä on saatavilla ja jos ei ole saatavilla, niin sitten löytyy näitä alan yleisiä
arvoja ja EPD:tä, joita siinä voi sitten käyttää. Katsotaan EPD:tä kohta myöhemmin. Sitten vielä tämä asuinmajoitus ja työtila. Siellä muuttui tämmöinen, että asunnossa voidaan tehdä, niin kuin tuossa kuvassa näkyy, tuommoisia työtilahuoneita, jossa ei ole erillistä ulkoikkunaa. Eli se hiukan tehostaa tätä asuntopohjan suunnittelua, kun voidaan tuommoisia huoneita sinne tehdä. Mutta niihin saa sitten tämmöisen välisenä ikkunan, jolla voidaan tuoda sitä luonnonvaloa sinne työtilaan. Mutta tosiaan ihan ulkoseinässä tämän tilan ei tarvitse olla, eli ulkoikkunaa ei tarvita. No sitten tämä ilmastoselvitysasetus tulee voimaan sitten 26 vuoden alussa. Tietysti sen tavoitteena on edistää tätä vähähiilistä rakentamista, vähentää näitä rakentamisen ympäristövaikutuksia ja sitten tietysti antaa tietoa siitä, jotta on tietoa, niin sitä voidaan mittaroida ja jotain voidaan sitten parantaa. Ja siinä on osana tämä hiilijalanjäljen ja hiilikädenjäljen raportointi. Eli tämä hiilijalanjälki kuvaa niitä rakennuksen elinkaaren aikaisia päästöjä ja sitten hiilikädenjälki kuvaa sitä rakennuksen aiheuttamaa positiivista ilmastovaikutusta, mitä ei muuten tulisi, tai niin näitä vaikutuksia ei muuten tulisi, jos tätä rakennusta ei rakennettaisi. Ja sitten kun tämä selvitys tehdään, niin se valmistelee sitten loppukatselmusta ja ei ole pakko toimittaa vielä rakennuslupaa hakiessa, mutta lopputarkastuksessa sitten se on jo velvoittava. No sitten tuossa kuvassa näkyy tämä tämmöinen rakennushankkeen elinkaarimalli, mikä nyt on jaettu tähän niin kuin alkutuotevaiheeseen. Sitten on tuo sen rakennuksen rakentamisvaihe. B-osio on se käyttövaihe, kun vaikka asunnossa asutaan. Ja sitten C-osio kuvaa tätä purkuvaihetta, kun rakennus on siellä elinkaarensa päässä ja se puretaan ja rakennusosat sitten käytetään mahdollisimman hyvin uudestaan. Mutta miten näihin eri osioihin voisi vaikuttaa, niin ensinnäkin se, että käytetään näitä mahdollisimman hiilijalanjäljeltään pieniä materiaaleja, eli jotka kuormittaa mahdollisimman vähän. Ikkunoilla on luonnostaan jo aika pieni hiilijalanjälki, varsinkin Suomen markkinassa. Siinä on iso osa puuta, mikä on hyvinkin ympäristöystävällistä. Mutta meidänkin yrityksessä on tavoitteena, että joka vuosi me pienennetään meidän päätuotteiden hiilijalanjälkeä 5% oman suunnitelman mukaisesti. Tuossa 22 vuosi oli tämmöinen meidän tämmöinen perustasovuosi ja siitä mitataan sitten tuonne 35 vuoteen asti. Sitten kun rakennus suunnitellaan energiatehokkaaksi, ikkunoihin ja oviin valitaan tämmöisiä hyviä ratkaisuja, jotka sitten eristää lämpöä ja muuta, niin ne vaikuttaa energian kulutukseen ja sitä kautta siihen hiilijalanjälkeen. Käytetään pitkäikäisiä materiaaleja, jotta sitten huoltotarpeet minimoidaan ja ettei näitä rakennusia tarvitsisi vaihtaa siellä sen rakennuksen käyttöaikana, niin se on aina hyvä juttu. Ja sitten sinne rakennuksen purkuvaiheeseen niin suunnitellaan tuotteet siten, että ne on mahdollisimman hyvin kierrätettävissä sitten purkuaikana tai jopa uudelleen käytettäviä sitten jossain muussa käyttötarkoituksessa. Eli kehitetään näitä ominaisuuksia tuotteisiin. No sitten ympäristötuotekortti, eli tämä EPD, niin me ollaan teetetty tämmöiset verifioidut, kolmannen osapuolen verifioimat ympäristötuotekortit meidän ikkunoille ja oville. Eli täällä CO2-dataa siellä tietokannassa, niin siellä on tämmöiset alan yleiset arvot, eli sieltä voidaan valita suunnitelmiin niin kuin tavallinen puualumiini-ikkuna, ja siltä saa hiilidioksidiarvon kyllä. Mutta sitten kun valmistajat teettää omat EPDt, niin se ympäristötuotekortti koskee nimenomaan sitä tuotetta, jota siinä suunnitelmassa käytetään. Eli se on niin kuin laskettu tarkasti sen mukaan, miten se tuote on oikeasti valmistettu. Jos tehdas käyttää vaikka aurinko- ja vesivoimaa, muita ympäristöystävällisiä ratkaisuja, niin se näkyy sitten siinä sen tuotteen hiilijalanjäljessä. Eli siellä ei tarvitse käyttää tämmöisiä varmuuskertoimia. Sieltä saa tarkat arvot tuohon suunnitteluun. Mutta toinen tärkeä juttu on sitten yrityksille, meillekin erityisesti se, että me pystytään sitten seuraamaan meidän oman hiilijalanjäljen kehitystä, jotta me sitten pystytään myös, tai tiedetään, että mitä kohtia siellä pitää parantaa ja mitä siellä voidaan vielä pienentää. Meidän EPDt löytyy tuolta epdhub.com tuommoisesta tietokannasta ja sitten myöskin meidän nettisivujen materiaalipankista. Tuo EPD on jaettu vähän samalla lailla kuin se rakennuksen elinkaarimalli. Eli siellä on tämä ensimmäinen osio on tämä materiaalit A1-A3, mikä on ehkä se tärkein numero, mitä tästä EPDstä voisi katsoa silloin, kun rakennusta suunnitellaan. Eli vaikka tuo GWP Fossil-arvo A1-A3.
ja sen mukaan sitten tehdä esimerkiksi valintoja. Sitten on tuo rakentamisosio ja samalla lailla käyttö ja loppuvaihe sitten purku ja muut. Mutta ne on sitten siinä ympäristötuotekortissa käyty läpi. No sitten miten meidän tuotteisto on yhteensopiva EPD:n kanssa, niin me ollaan teetetty nämä EPD:t avattavalle kolmilasiselle ikkunalle. Tuossa kuvassa näkyykin kiinteä ikkuna, alumiiniverhottu parvekeovi ja sitten myöskin tämmöinen meidän Pihla Pro Eco 2 tuotteisto, eli meidän avattava ikkuna, johon voidaan sitten valita tämmöinen vähähiilinen kierrätysalumiini, jolloin sen hiilidioksidiarvo on vieläkin pienempi kuin vakiotuotteella. Sitten on myös monille muille tuotteille löytyy tuolta kanssa ja nämä EPD:t löytyy myöskin tuolta nettisivujen materiaalipankista. Hyvä, kiitos Aku. Kiitos. Mulle heräsi vielä tuosta EPD:stä semmoinen kysymys, että voiko näitä tehdä ihan kuka vaan? Joo, hyvä kysymys. Se EPD pystytään tekemään tämmöisillä laskentaohjelmilla, eli kyllä kuka vaan yritys voi ottaa sen käyttöön. Mutta sitten kun se ympäristötuotekortti verifioidaan, niin sitten kolmas osapuoli tarkistaa, että se on laskettu oikein ja ne kaikki numerot pitää paikkansa. Eli tuo EPD:n tekeminen on yrityksille hyvä työkalu siinä, että jos haluaa niin kuin seurata sitä omaa hiilijalanjäljen kehitystä, niin oman tuotteen kehitystä. Aivan. Ja sitten lopuksi verifioi sen kortin, niin sitten se on myös suunnittelijoiden käytössä sille oikealle tuotteelle. Yes. Kiitos Aku. Me esitetään teille kysymyksiä tämän webinaarin aikana ja ne kysymykset ilmestyy sen videoruudun alapuolella olevaan kyselyt-osioon ja me pyritään muistuttelemaan teitä siellä chatissa, kun sinne ilmestyy uusi kysymys ja arvostetaan tosi paljon, jos saadaan teiltä vastauksia näihin kysymyksiin. Seuraavaksi lähdetään käymään läpi lasivalintoja ja niiden tärkeyttä suunnittelutyössä ja näistä meille kertoo Hannu ja Aku. Aku, ole hyvä. Joo, kiitos. No joo, tässä kuvassa näkyy tämmöinen ikkunasta muodostettu palapeli. Eli tämä vähän kuvaa sitä, että kun me tehdään ikkunaan näitä lasivalintoja, niin siellä on monta muuttujaa ja tämmöistä arvoa, jotka on kaikki yhteydessä toisiinsa. Eli jos me muutetaan jotakin arvoa, niin se väistämättä vaikuttaa sitten johonkin toiseen. Mutta tuolta yläkulmasta nyt ehkä tärkeimpänä nostoinen nämä mitat, muoto ja paino. Ne on tietysti ihan siinä koko ikkunan suunnittelussa tärkeä juttu. Eli silloin kun mittoja kasvatetaan, niin paino nousee ja sillä voi olla sitten vaikutuksia käytettävyyteen ja turvalasien valintaan muun muassa. U-arvo ja G-arvo monille varmaan tuttuja, lämmöneristysarvo. G-arvo mittaa auringonsuojaa. Sitten on tämä LT-arvo, eli se tarkoittaa valonläpäisyä, eli kuinka kirkkaalta se lasipinta näyttää ja kuinka hyvin siitä sitten näkyy tämä maisema läpi. Ja tuo auringonsuojaus on monesti määritelläänkin tämä G-arvo ja sitten tämä LT-arvo, niin ne on aika lailla, ne on melkein vastakohtia toisille, että silloin kun G-arvoa eli auringonsuojausta parannetaan, niin silloin se lasipinta hiukan tummuu ja sitten myös tuo LT-arvo hiukan ehkä siinä heikkenee. Eli niistä joskus täytyy etsiä semmoinen hyvä kompromissi. Keskellä on tuo ääneeristys mainittuna. Se on nyt varsinkin kaupunkirakentamisessa rakennuksen lähellä toisiaan ja voi olla lentokenttää ja moottoritietä muuta lähellä, niin ne tulee kaavamääräyksistä ja sitten lasketaan julkisivukohtaisesti ja ikkunan ja oven koosta riippuen sitten vielä sille ikkunalle se vaadittu arvo. Ääneeristyksen parantaminen tehdään monesti näitä laseja paksuntamalla, mikä sitten taas vaikuttaa hiukan tuohon painoon ja mittarajoihin sitä kautta. Tuohon haluaisin kertoa sen, että tässä kun halutaan niin kuin hyvää ääneeristävyysarvoa, niin avattava ikkuna on niin kuin, sillä se on vaan parempi kuin kiinteä ikkuna. Eli siellä se avattavassa ikkunassa ilmanväli siellä ulkopuitteen ja sisäpuitteen välissä niin vaikuttaa niin paljon, että siinä on aika huomattava ero. Joo. Se on tärkeä huomio. Kyllä. Se on iso syy, minkä takia vaikka joskus MSC-ikkunaa sitä ei oikein käytetä missään muualla kuin Suomessa ja vähän ehkä Virossa ja täällä meidän seudulla. Mutta jos sitä halutaan jonnekin muualle, niin sitä halutaan just se ääneeristyksen takia. Lasit on kaukana toisista. Sitten tuo alakulmassa on tuo mobiilikuuluvuus. Se on noussut nyt lähiaikoina aika tärkeäksi asiaksi sen takia, että rakennusosat
on hyvin energiatehokkaita, seinärakenteet ja ikkunat, ja ne samalla sitten eristää myös näitä signaaleja. Ja toisaalta taas sitten haluttaisiin käyttää mahdollisimman paljon dataa ja haluttaisiin, että netti toimii nopeasti, niin se taas vaatisi, että sitä vaimennusta ei olisi. Tämä on kirjattu nyt jopa ihan määräyksiin, että rakennushankkeeseen ryhtyvän on, tai ainakin rakentajan on varmistettava, että kuuluvuus on siellä asunnossa kunnossa. Ja tähän voi vaikuttaa sitten esimerkiksi valitsemalla antennilaseja ja muita signaaliratkaisuja sitten ikkunoihin. Sitten tuo turvallisuusalakulmassa on hyvinkin tärkeä ja nyt lähivuosinakin ollut vähän pinnallakin laseihin liittyen. Eli silloin kun ikkunan alareuna on riittävän lähellä lattiapintaa, niin siinä on törmäysvaara ja sitten pitää käyttää karkastua tai laminoitua turvalasia. Jos ikkunan takana on putoamisvaara, niin sitten myöskin pitää vähän kiinnittää huomiota lasivalintoihin. Sitten ihan tämä käyttöturvallisuuspuoli, eli varatieikkunoissa ja tuuletusikkunoissa on riittävät rajoittimet, että niiden käyttö on turvallista myös sitten lasten ja eläinten kannalta. Onko niin, että voiko samaan ikkunaan valita useamman tämmöisen tai lasituksen, että olisi vaikka auringonsuojaa ja sitten tätä antennilasia? Kyllä, ja näin monesti halutaankin, mutta sitten kun näitä ominaisuuksia yhdistellään, niin ne vähän sitten tosiaan vaikuttaa toisiinsa, että joskus jostain joudutaan sitten etsimään kompromissia. Mutta aina ratkaisuja löytyy, ja jos 3-lasisella ikkunalla ei päästä johonkin tiettyihin vaadittuihin arvoihin, niin sitten käytetään 4-lasista ikkunaa. Yes. Saadaan 1 pinta lisää. Kyllä. Ja meillähän on ammattilaiset sitten sen takia suunnittelijoiden apuna, että he tietää ja osaa opastaa näissä valinnoissa. Kyllä. Hyvä. Lähdetään keskustelemaan hieman tuulikuormista ja Hannu osaa niistä kertoa meille sitten vähän tarkemmin. Joo, kyllä. Elikkä usein tulee tällaisia kohteita, että tarvitaan hyvää tuulikuorman kestävyyttä ikkunoihin ja meillä Suomessa on tämmöinen lasien vahvuuksien mitoituksesta tämmöinen SFSEN 16612 2019 standardi ja sen mukaan niin me pystytään Pihlaprolla sitten auttaa meidän asiakkaita. Meillä on tämmöinen lasimittaohjelma, joka on tuon standardin mukainen ja pystytään laskemaan lasien vahvuuksia. Tässä tietysti on semmoinen tärkeä juttu niin kuin huomioida, että rakennussuunnittelun vastuulla on niin kuin tietysti antaa ne tiedot sitten, että kohteen tuulikuormista. Sitten mikä on niin kuin semmoinen tärkeä pointti tässä kohtaa on tämä, että minkälainen se kohde on tai tämä rakennus, onko se merenrantasijainnilla, onko siellä isoja ikkunakokoja ja onko ne rakennukset korkeita. Ja yleensä lasivahvuudet kasvaa, kun tuulikuorma ylittää noin 1,5 kilonewtonia 4. Ja tämä on niin kuin rakennuksen reuna-alueella, niin tämä on semmoinen niin kuin, että siellä on huomattavasti kovemmat ne tuulikuormat. Ja tämä aika herkästi unohtuu tänä päivänä silleen, että monenlaisia ominaisuuksia niin kuin kerrotaan kyllä hienosti ikkunakaaviossa ja ovikaaviossa, mutta sitten tämä tuulikuorma-asia saattaa nousta esiin sitten, että sitä ei ole niin kuin huomioitu ollenkaan ja välillä on ollut jopa meillä vähän haasteita sitten saada näitä tuulenpanekarttojakin sitten niin kuin kohteissa on monesti kiire ja nämä olisi hyvä niin kuin huomioida siinä heti lähdössä, kun tehdään näitä papereita ja suunnitelmia. Kyllä. Ja mikäli teille muuten tulee mitä tahansa kysymyksiä, mitä haluatte esittää meille, niin laittakaa niitä sinne chattiin, niin käydään niitä läpi sitten tämän webinaarin loppupuolella. Ja tästä vielä voisi sen tosiaan sanoa, että projektipäällikön ottaa yhteyttä, niin näitä pystytään, meidän ammattilaiset, Pihla Groupin ammattilaiset pystyy sitten auttaa asiakkaita näissä. Kyllä. No käydään läpi vähän ikkunaa putoamissuojana. Hannu, kerrotko vähän tästä? Joo, kyllä. Elikkä silloin kun ikkunakorkeus, niin kuin tuosta kuvasta näkyy, niin menee alle 700 milliä ja tasojen välinen korkeusero on yli 1000, niin tarvitaan tämmöinen putoamisvaara. Ja jos tuo putoamis on vielä sitten yli 2,2 metriä, niin
siihen vaaditaan sitten ihan laminoidut lasit varmistamaan sen, ettei ihminen pääse siitä putoamaan. Ja tässä on niin kuin huomioitava nyt, että laminoitu sisälasin paksuus määräytyy ikkunakoon mukaan. Ja asunnoissa tämä viivakuormitus niin riittää 3- ja 4-lasisille ikkunoille. Eli se on nyt niin kuin huomioitava siinä, että niin kuin suunnitelmissa jo, kun mennään alle 700 milliä näissä korkeuksissa ja ollaan esimerkiksi kerrostaloasunnoissa. Ja 1- ja 2-lasisille välisille ikkunoille, niin siellä täytyy huomioida myös pistekuorma. Ja tämmöinen uusi on nyt tulossa tähän Suomen niin kuin, eurokoodeihin lasipuolella, eli ikkunoille ja oville vaaditaan tämmöinen heiluritesti. Ja luokat A ja B asuntiloissa, niin tämä heiluritesti, minkä täytyy läpäistä, on 450 milliä. Ja sitten kun yleiset tilat, niin siellä tämä heiluritesti täytyy läpäistä tämä ikkuna testeissä 700 milliä. Ja tungoskuormitusta tilassa, niin se on 950 milliä. Ja tämä on aika lailla viime aikoina, niin kuin tämä on noussut esille, ja just tämä määrätyllä lailla, kun ikkunakoot kasvaa, niin silloin tämä tulee niin kuin huomioitaviksi sitten, että mitä isompi lasi, sen vahvempia laseja me tarvitaan sitten kohteessa. Ja paino nousee ja avattavalla ikkunalla niin voisi niin kuin miettiä sitä, että noin 3/4 ikkuna rupeaa olemaan aika maksimi, niin kuin jos siinä kohteessa tai sitä ikkunasta on putoamisvaara. Siinäpä lyhyesti oikeastaan tämä ikkunan putoamissuoja. Sen verran kysyisin, että tuleeko tämä heiluritesti sitten pakolliseksi, vähän niin kuin olosuhdetestit, että testataanko kaikki tuotteet sitten tämänkin varalta? Kyllä. Niin, avattava ja kiinteille ikkunat tulee molemmille testit. Joo, aivan. Joo. Kyllä. No tuosta avattavasta ikkunasta oikeastaan päästään hyvin tähän alasaranoituun ikkunaan. Näitä aika paljon suunnitellaan nykyään näihin uudiskohteisiin, niin käyttäkö vähän tätä läpi? Joo, eli alasaranoissa ikkunoissa on haasteena tämä tämmöinen, kun saranat on alhaalla, niin ikkuna voi niinku retkahtaa alas ja sitten tietysti tämmöinenkin asia kannattaa huomioida sitten, kun se on monesti aika alhaalla toi alasaranoitu ikkuna, että esimerkiksi lapsukaiset saattaa innostua pian kiipeilemään sen ikkunan päällä ja se vaatii niin kuin jämäkän tämmöisen turvavarusteen tuo ja me ollaan kehitetty Pihla Groupilla tämmöinen AVR turvavaruste tähän ikkunaan ja sillä varmistetaan se, että ikkuna on niin kuin tosi jämäkkä. Tätä AVR on niin kuin vaikea saa silleen niin kuin, tätä käytetään, niin ikkunasta se ei voi retkahtaa alas. Ja alasaranoissa tullisuudessa tämä rajoite on pakollinen. Ja tässä vielä näistä yleisistä alasaranoista ikkunoista, niin maksimileveys meillä on nyt 2490 tämmöisellä. Meillä on kehitetty siihen vähän jämäkämpää tuotetta viime aikoina ja pystytään tekemään tuohon 2,5 metrin leveyteen asti ikkunoita. Onko niin, että onko tämä aukipitolaite, tämä AVR, kaikissa näissä meidän alasaranoiduissa ikkunoissa? Kyllä, ehdottomasti suositellaan ja tämä on siinä mielessä vielä niin kuin hyvä että tähän ei näy, tämä on niin kuin tuosta kuvasta näkee, niin tämä on silleen piilossa ja tämä on valmiina siinä ikkunassa. Eli ei ole sitten semmoista tarvetta että täytyisi jäljestäpäin niin lähteä asentelemaan erilaisia juttuja ja tämä on niin kuin silleen helppo ja tämä on siistin näköinen viimeisen päälle. Joo.
Hyvä juttu. No, sitten päästään seuraavaan aiheeseen, eli objekteihin, ja niistä meille kertoo Leila. Ole hyvä. Kiitos. Joo, eli objekteista ollaan puhuttu täällä jo aiemminkin näissä edellisissä webinaareissa ja nyt sitten on näistä taas hiukan uutta kerrottavaa. Eli meillä on sellainen objektien uudistustyö käynnissä ja nyt me ollaan sitten viimein yhdistetty nämä Pihlan tiivin ja Pihla Pron objektit Pihla Groupin alle. Ja nämä molemmat on sitten saatavilla niin kuin aiemminkin toki niin ArchiCAD ja Revit-ohjelmille. Ja ne voi ladata suoraan tuolta meidän materiaalipankista pihlapro.fi. Sieltä löytyy materiaalipankki ja sekin on tässä jo näissä webinaareissa käyty läpi, että mitä kaikkea materiaalipankissa löytyykään, mutta siellä on oma sivu näille objekteille ja sieltä voi ladata kirjastotiedostot sekä tosiaan ArchiCADille että Revitille. Ja sitten toinen tapa, ne voi ottaa käyttöön tätä Prodlib-palvelusta. Ja nämä kirjastot nyt sitten, päivitetyt kirjastot sisältää lähes kaikki meidän ikkuna- ja ovituotteet. Tuosta oikealla olevasta luettelosta näkyykin sitten toi tuotemäärä, mitä kaikkia nyt sitten on saatavilla näissä objekteissa. Avattavia ikkunoita, kiinteitä ikkunoita, paloikkunoita, parvekeovia on tuossa aika pitkä lista. Sitten on erikoisovia, ulko-ovet, erikoisovet ja kippituotteet on myöskin nyt sitten kiinteä- ja kippi-ikkuna yhdistämä esimerkiksi. Ja kippiovi on sitten objektina siellä, puupaneeliovi uudempana tuotteena ja ranskalainen pariovi. Ja sitten ihan uutena on tämä kerrostaso-ovi-objekti. Eli tarkoitus on tietysti, että kun tulee uusia tuotteita, niin kehitetään sitten myöskin siinä rinnalla objekteja, että yritetään saada sitten mahdollisimman nopeasti myös se objekti saataville, että voidaan sitten sisällyttää niitä suunnitelmiin. Ja sitten näihin suunnitelmiin niin me ollaan nyt sisällytetty enemmän ja enemmän tietoa ja valintoja. Ja muun muassa toi, mistä Akukin aiemmin mainitsi, tämä mobiilikuuluvuus ja antennilasi, niin se voi valita siellä jo objektissa suunnitteluvaiheessa siihen tuotteeseen ja sen saa sitten näkyviin tuoteluetteloihin. Ja sieltä voi myöskin sitten valita erilaisia, joitakin ei siellä tietenkään kaikkia vaihtoehtoja ole tai kombinaatioita, mutta siellä on yleisimpiä ja muun muassa juuri esimerkiksi huurtumaton. Sekin voidaan saada sinne jo sitten suunnitteluvaiheessa näkyviin ja auringonsuojalasikin, että voidaan sitten nähdä, että mihin puolelle rakennusta kannattaa ja tarvii sitten mitäkin suojaa laittaa. Ja sitten jatkossa vielä tullaan kehittämään näitä edelleen, eli tuossa edelleen Aku kertoi näistä tässä hiilijalanjäljestä, niin nämäkin arvot sitten miten meillä laskenta edistyykään, niin tullaan lisäämään sitten tuotekohtaisesti tuotteille. Ja löytyy sieltä sitten, siellähän nyt on jo U-arvot ja äänieristysarvot, niin sieltä löytyy sitten myöskin jatkossa nämä CO2-arvot. Tuossa alla näkyy vielä sitten kuvaesimerkki. Kuvaleikettä on Revitin puolelta. Eli tällaisena sieltä sitten nähdään ulko-ovia. Tuossa on yksittäinen ulko-ovi vasemmalla, sitten on levikkeellinen. Sieltä löytyy myöskin sitten pariovena, että siellä on hyvin paljon sitten näitä vaihtoehtoja. Ja meidän, siis suorastaan sanotaan valtava ulko-ovimallisto on siellä kaiken kaikkiaan sitten saatavilla. Pihlan tiivi ja Pihla Pron ulko-ovimallistot. Ja sitten tuossa luettelossa näkyykin, mainitaan toi ulko-ovi-objekti, niin se pitää sisällään ihan tavalliset ulko-ovet. Ja sitten sen lisäksi sieltä voi valita sitten palo-ovet ja desibeliovet ja sitten jopa näiden yhdistelmät, että se sitten sitä tarpeesta riippuu. Ja sitten siinä mielessä vaan sitten, että ihan kaikkia ulko-ovimalleja ei valmisteta palo-ovina tai desibeliovina tai näiden yhdistelminä, että sieltä kyllä sitten Revit ja ArchiCAD näyttää, mitkä on saatavilla milläkin rakenteilla, että ei tule sitten valittua sellaisia ovimalleja, joita ei sitten saakaan valmistettua. Ja sitten jos mennään tästä hiukan eteenpäin, eli sanoin, että sieltä meidän materiaalipankista voi ladata kirjastotiedostot kokonaisuudessaan itselleen, mutta sitten voi myöskin sitten tämän Prodlibin kautta
hankkia ne itselleen ja tämä sovellus varmaan monella onkin jo käytössä ja tuttukin toki. Eli sieltä tämän sovelluksen kautta voi ladata sitten nämä meidän kirjastotiedostot ja ottaa ne, siellä on hiukan eri tapa tälle ArchiCADin kirjastoille ja sitten näille Revitin objekteille, mutta varmasti sitten käyttäjät, suunnittelijat osaavat sieltä löytää sitten sen jomman kumman ja saa ladattua sitten sen käyttöönsä. Ja tässä on, tämä Protlibin käytössä on sitten tietysti se hyvä puoli, niin kuin varmaan on tiedossakin, että sitten jos siihen tulee muutoksia siihen objektiin, niin se sitten kun päivitetään, niin se päivittyy sitten sinne myöskin sinne käyttäjille tiedoksi, että siellä on muutoksia. Niitä ei tarvitse erikseen käydä sitten tutkiskelemassa, onko tullut jotakin muutoksia. Ja se on tosiaan maksuton, että sitä voi sitten, sen ohjelman sovelluksen voi ladata itselleen ja sitä voi sitten käyttää maksutta. Tuossa alhaalla näkyy vasemmalla eli nyt niin kuin sanoinkin, niin Pihla Groupin alla on nyt sitten nämä Pihlan tiivin, Pihla Pron objektit ja ne on jaoteltu ikkunoihin, ulko-oviin, parvekeoviin ja noiden alta tuossa vasemmalla sitten klikkailemalla löytyy sitten nämä meidän avattavat ikkunat, kiinteät ja paloikkunat ja sitten edelleen ulko-ovista nämä ulko-ovi-objekti, jonka alta löytyy sitten ne rakenteet ja sitten myöskin parvekeovia, niitä oli pitkä liuta, niin ne löytyy sitten täältä parvekeovien alta. Ja vielä tuossa on sitten alimmaisena tuo materiaalipankki. Se on hirmu hyvä tässä yhteydessä, eli sieltä pääsee sitten suoraan Pihlan tiivin tai Pihla Pron materiaalipankkeihin, eli sieltä pääsee sitten tutkimaan tarkemmin niitä tuotteita. Siellähän on meidän kaikkien tuotteiden tuotekortit ja leikkauskuvat ja sitten lisävarusteet on siellä myöskin no ei ihan kaikki, mutta joka tapauksessa suuri osa tuotekorteista on sitten, tai lisävarusteista on tuotekorteilla. Ja sieltä löytyy sitten myöskin niitä EPD-tuotekortteja, mistä Aku aiemmin tuossa puhui. Mutta jo materiaalipankki on käyty aiemmin läpi näissä webinaareissa, että saattaa olla tuttu monelle, mutta se on hyvin suositeltava paikka, että siellä kannattaa vierailla useamminkin. No katsotaan sitten hiukan noita, miltä ne näyttää sitten nyt näissä Revit ja ArchiCAD-ohjelmissa. Edelleen suunnittelijoille varmasti, ketkä näitä ohjelmia jo käyttävät, niin tuttuja näkymiä, mutta tässä vasemmalla on Revit-näkymä ja oikealla on ArchiCAD-näkymä. Ja täällä tietysti voidaan sitten asetella valitaan se objekti, eli tuote, ja asetetaan se sitten haluttuun paikkaan ja sitten siellä valitaan Revitissä oikeastaan jo siinä lähtötilanteessa sille objektille tai tuotteelle koko. Sitten täällä voidaan valita sitten lisäominaisuuksia, värit ja esimerkiksi lasit ja sitten niitä varusteita ja muun muassa se antennilasi voidaan valita sitten täällä siihen lisäksi. Ja yhtä lailla sitten tuolla ArchiCADin puolella oikealla, niin siellä on tuossa nyt valittuna kiinteä ikkuna ja sitten näkyy mallit. Mitä kaikkia malleja siitä kiinteällä voidaan tehdä, 1, 2, 3 osasia ja välikarmi voi olla siinä vaakassa tai pystyssä. Eli tällaisia yleisiä malleja löytyy sieltä ja lasituksia löytyy sitten täältä puolelta myös ja antennilasi yhtä lailla. Ja tuossa löytyy sitten näkyy noin mitä tuotteita siellä ArchiCADin puolella on objekteina. Tässä näkyy sitten parvekeovia ja tuossa vasemmalla tästä Revit ja siinä on valittuna ikkunaovi, kippiovi ja siinä näkyykin sitten jo, että siihen on valittu toi lasikaide, integroitu lasikaide, joka tulee tehtaalta jo valmiiksi asennettuna. Eli silloin kun se tilataan lasikaiteen kanssa, niin se on sitten jo valmiina, että se voi sitten asentaa seinään ja siinä on sitten samalla se ranskalainen parveke. Mutta joo, täältä tosiaan voi valita myöskin sen. Ja sitten taas edelleen parvekeoville tuotteessa riippuen sitten erilaisia varusteita. Ja sama juttu sitten ArchiCADilla. Tässä on valittuna nyt toi ranskalainen parvekeovi pariovena ja kohtavilla puitteilla. Eli sehän on se tuote, missä ei ole sitten pystyvälikarmia lainkaan. Että molemmat puitteet avataan, niin siinä on sitten suuri tuuletusaukko, kulkuaukko. Ja lasit on sitten täällä kanssa valittavissa, että sieltä löytyy yleisimpiä vaihtoehtoja ainakin.
Ja lopuksi vielä sitten tästä objekteista, niin tämä ulko-ovet, Revit ja ArchiCADissa. Ja täällä on todella niin kuin sanoin, niin siellä on ihan valtava määrä nyt sitten ovimalleja käytettävissä. Ja sitten kun sieltä valitsee ovimallin, niin sitten näkee, millä kaikilla rakenteilla sitä ovimallia on saatavilla. Eli rakenteet tarkoittaa juuri näitä, että tarvitaanko nyt vaikka ei 15 paloovi tai ei 30 paloovi. Tai sitten nämä erilaiset desibeliovet tai sitten näiden yhdistelmät, niin täältä löytyy sitten ulko-oven alta niitä vaihtoehtoja. Ja sitten tuossa samaan ulko-ovien alta löytyy myöskin sitten tämä meidän puuovi Eco. Tuossa ArchiCADin puolella näkyykin tuossa vasemmassa alakulmassa. Se objekti on siellä ladattavissa tai otettavissa käyttöön. Ja samoin sitten tuo kerrostaso-ovi, joka on sitten näitä uusimpia meidän tuotteita. Mutta tässä nopeasti nämä näkymät sieltä ja suosittelen sitten lataamaan nämä uudet kirjastot käyttöön. Kiitos. Kiitos. Tässä vielä kirsikkana kakun päällä, niin me voidaan käydä vähän läpi meidän tuoteuutuuksia, kun täällä on nämä meidän ammattilaiset paikalla. Ja ensimmäisenä meillä olisi täällä väliseinäikkuna. Aku, kerrotko meille tästä väliseinäikkunasta ja mitäs uutta tässä on? Joo, no tässä oikeastaan tärkeimpänä se, että nyt tämä uusi rakentamislaki sallii nämä, kun aiemmin tuossa katsottiin nämä tämmöiset työtilahuoneet, missä ei sitä ulkoikkunaa ollenkaan. Eli näiden käyttö varmaan tulee ja tarve tulee lisääntymään tässä lähivuosina. Mutta tässä meilläkin on tähän tämmöinen ratkaisu, eli 1 tai 2 lasinen kiinteä väliseinäikkuna, johon nyt sitten voidaan valita erilaisia ominaisuuksia, ääneeristyslasia. Varsinkin jos se on tämmöinen työtilahuone, missä ollaan vaikka etäkokouksissa sun muuta, niin se on hyvä, että se on sitten eristetty siitä muusta asunnosta. Se on siinä hyvä ottaa huomioon. Sitten erilaiset näkösuojalasit. Voidaan laittaa vaikka koristelasi siihen, jolloin siitä sen ikkunan kautta tulee luonnon valoa sinne huoneeseen, mutta siitä ei kuitenkaan sitten näe läpi. Ja sitten turvalasit on tärkeää ottaa huomioon, eli jos se on tosiaan lähellä lattiapintaa, niin karkastu turvalasi, jos on törmäysvaara. Ja sitten jos se on sijoitettuna yläkertaan, eli sieltä on sitten se putoamisvaara sinne alakertaan, niin silloin käytetään myös sitä laminoitua turvalasia. Ja silloin näissä sisäikkunoissa, niin tuosta mitoituksesta vielä, eli siinä on huomioitava se viivakuorma ja myöskin sitten se pistekuorma. Ja meillä löytyy näihin sitten kyllä ne tarvittavat mitoitustaulukot, että aina katsotaan sitten tarpeen mukaan, että minkä kokoinen ikkuna, niin minkälainen lasi siihen sitten tarvitaan. Että ratkaisu on turvallinen ja kaikki vaatimukset täyttävä. Saako näihin tai kannattaako tällaisissa väliseinäikkunoissa käyttää sitten jotain tämmöisiä auringonsuojalasia tai muuta, että onko niistä hyötyä tai saako niihin tuommoisia erikoislaseja, muuta kuin turvalaseja ja näkösuojia? Erikoislaseja on tarvittavissa, tai tarvittaessa on kyllä saatavilla, että vekkikaihdin voisi olla semmoinen yleisin varuste ehkä, minkä tuohon voisi kuvitella, että haluaa, että näkösuoja silloin, kun palaveri on käynnissä ja sitten muutoin verho auki ja sieltä sitten maisemat auki. Kyllä. Sallitaanko tässä muuten sitten välisen nyt uuden lain myötä niin myöskin ovet sitten sellaiseen tilaan, että koko lasinen ovi, niin ajaako se myöskin sen asian, että se ei tarvitse välttämättä olla ikkuna, vaan ovikin riittäisi siihen työtilaan. Jollei siinä ole muuta ikkunaa, niin oven ikkuna riittää. Niin. Se on, mikähän se sanamuoto sitten tulee olemaankaan, että varmistuuko se nyt tässä syksyn aikana sitten, niin nähdään se. Aivan. Sellainen vielä, että saako näitä väliseinäikkunoita ihan kaiken kokoisia ja mallisia? Joo, kyllä siinä maksimikokojakin on, mutta ihan koko on vapaasti valittavissa. Että voi olla tämmöinen vaakamallinen, niin kuin tuossa kuvassa näkyy, tai sitten pystymallinen, leveä tai kapea, vaikka lattiasta kattoonkin. Että hyvin vapaasti valittavissa. No niin, hieno juttu, kiitos. Siirrytään sitten käymään läpi vähän kerrostaso-oveasta. Itse asiassa Leila mainitsikin tuossa aikaisemmin, että meillä on jonkinnäköistä uutta ehkä tässä kerrostaso-ovessa. Ja samalla kerrotko Leila, millainen on hyvä kerrostaso-ovi? Mitä siltä vaaditaan? No tässä nähdään hyvä kerrostaso-ovi. Joo, eli tietysti niin kuin ihan lähtökohtana niin kerrostaso-oven täytyy olla ääni- ja äänieristys- ja paloluokiteltu. Ja meillä on siis tämä ääniluokka
30 dP:tä ja sitten palonkestävyys ei 30, että se on niin kuin ihan se lähtökohta. Ja sitten miten me lähdettiin tätä kehittämään, niin haluttiin ottaa huomioon sitten semmoiset ehdottomat tarpeet, esteettömyys, eli matala kynnys. Sitten myöskin toi leveys esimerkiksi 1090, eli tämmöinen 11 moduulin leveys, niin siitä mahtuu sitten jo hyvin kulkemaan vähän leveämmälläkin apulaitteella. Ja kynnyksen ylipäänsä tietysti myöskin on matala kynnys. Et se on tietysti yksi asia. Ja sitten ylipäänsä toi mitoitus, että 11 kertaa 23 kokoinen ovi on sitten saatavilla. Ja toki siitä sitten taas hyvänä ovena niin se, että se mitoitus, niin se on kuitenkin sitten vapaasti mitoitettavissa tähän maksimikokoon asti. Että voidaan tehdä sitten hyvinkin eri kokoisia ja tarpeen mukaan, että tietysti tätä menee vanhoihin korjattaviin kohteisiin, niin siellä ei välttämättä aina ihan semmoinen perusmoduuli koko mene, ei sovi aukkoon, niin sitten tarvitaan vähän pienempiä, että tätä voidaan sitten rajattomasti pienentää. Ja sitten tässä mitoituksessa vielä tässä niin kuin vapaudessa, niin meillä on eri karmisyvyyksiä, että 92 on se lähtökohta ja sitten siitä aina 210 karmisyvyyteen asti, että sillä saadaan peitettyä sitten vaikka siellä vanhassa kohteessa ne puretut kaksilehtisten ovien karmin jäljet, että niitä kaksilehtisiä ei enää juuri taida saada laittaa edes. Niin saadaan sitten sillä tavalla myöskin sitten ne peitettyä sillä syvemmällä karmilla. Ja sitten välimittoja saadaan myöskin, että siinä on sitten myöskin sitä vapautta. Sitten tuosta mallistosta voisin sanoa myöskin, että se on kanssa yksi tärkeä asia tässä. Eli viilupintaiset, tavanomaisemmat viilut, tammitiettö ja sitten koivuviilu ja mitä muita sitten tarvitaankaan, niin ne on saatavilla. Mutta sitten me tehdään myöskin peittomaalattuna näitä ovia, niin kuin tuossa kuvassa näkyykin. Ja sitten voidaan jopa ajaa sitten näihin maalattujen ovilehden pintoihin erilaisia kuviouria. Että sillä saadaan tietysti ihanasti ilmettä sinne porrashuoneisiin, että se on totuttu vaan, että siellä on sileät ovet ja ne on viilupintaiset, mutta mikä ettei tuoda väriä sinne ja sitten vähän kuviuraa. Ja sitten kaikki nämä ovet voidaan varustaa toki näillä peruslisävarusteilla, että postiluukut ja ovisilmät, soittokellot ja niiden lisäksi sitten turvalukitusta ja mitä meillä nyt sitten on erilaisia. No viilupinnat toki joo kyllä. Ja sitten piti vielä mainita. Kerrotko tuosta esteettömästä tammikynnyksestä? Joo, se on todella tärkeää, että se on ehdottomasti maksimissaan 20 milliä korkea, että se täyttää todella ne vaatimukset, että siitä päästään kyllä kulkemaan. Ja sitten tässä vielä pari hyvää asiaa. On niin paljon hyviä asioita, meidän on muistaa kaikkia. Erittäin hyvä asia on tämä toimitustapa. Eli me voidaan toimittaa nämä ovet näin, että ne on ovilehtikarmissa kiinni ja karmi kokonaan koottuna. Ja sitten toinen vaihtoehto, että ovilehti irrallaan ja sitten karmi osina. Että se on sitten hiukan sen tarpeen mukaan, että miten siellä kohteessa sitten halutaan se tuote toimitettavan. Että se on mahdollista myös meillä. Ja mitä mä vielä, mun piti sanoa vielä tästä säädöistä, eli säädettävyys. Se tässä kanssa haluttiin niin kuin ihan jo alun perin niin kuin ottaa vahvasti mukaan suunnitteluun. Meillä on vaihtoehtoisesti tässä 3 suuntaan säädettävät sarat, mikä tekee sitten tästä asentamisesta äärettömän hyvän. Ja hyvä palautetta tullutkin toki siitä, että tämä on todella hyvä asentaa, että saadaan säädettyä todellakin 3 suuntaan näistä saranoista. Ja sitten vielä tässä lukon vastarauta on säädettävä, että siitäkin saadaan vielä sitä säätöä. Ja sehän kaikki sitten myöskin vaikuttaa siihen, että se oven käytettävyys on sitten niin kuin erinomainen. Ja sitten vielä se piti muistaa sanoa, että tämähän on sitten tuolla Finnbuild-messulla esillä, että siellä kannattaa tulla tutustumaan tuotteeseen. Kyllä. Me ollaan Pihlagruppina Finnbuildissä silloin lokakuun alkupuolella, niin tervetuloa tutustumaan meidän osastolle. Ja tosiaan siellä on tämäkin tuote esillä. Ja myöskin Leila ja Akuki ja Hannunkin löytää sieltä. Kyllä vaan.
Siirrytään sitten käymään läpi vähän puuovikokonaisuutta. Leila, kerrotko vielä tästä? Mielelläni. Ihana tuote ensinnäkin, joo. Tässä on niin kuin lähtökohtana toi puuovi, tämä meidän puuovi Eko. Ja sehän on mäntymateriaalista kaikin puolin, eli pinnat on mäntypaneelia ja ovilehden kehämäntyä ja myöskin karmimäntyä. Ja sitten eristeenä on puukuitueriste, että se on todella tämmöinen ekotuote. Niitä on yksittäisenä ovina näin umpiovina, mutta sitten myöskin lasiaukoista meillä on semmoinen tyylikäs mallisto olemassa. Mutta sitten me ollaan kehitetty siihen nyt tämmöinen kokonaisuus, eli tämän oven ympärille ja nimenomaan umpiovien ympärille on nyt sitten saatavilla ikkunaosia samaan karmiin tämän oven kanssa. Eli se on todella siisti kokonaisuus. Siinä ei tarvita sitten erillisiä peitelistoja peittämään näitä asennusrakoja, että jos siellä olisi erilliset osat. Eli ne on kaikki samassa karmissa ja tuossa kuvasta näkyykin sitten nämä eri vaihtoehdot, että sitä voi sitten sen tarpeen mukaan saada tuonne oven päälle tai toiselle puolelle tai sitten toiselle sivulle ja päälle. Tai sitten just näin niin kuin tässä isossa kuvassa, että saa molemmille sivulle ja yläpuolelle. Ja vielä sitten tietysti eri kokoisina saa näitä ikkunaosia. Ja pintakäsittelynä tässä sitten tietysti kun tämä on puuta, niin kaikkein kaunein toki on se kuultosävy, että siinä näkyy sitten se puunaitous, mutta voidaan toki myös peittomaalata näitä tuotteita. Ja sitten tähän puuovituotteeseen liittyy vielä sitten se, että mallistossa on myöskin sitten levikkeelliset puuovet ja pariovet. Aivan. Ja tämäkin on siellä Finbildissä Niin, tämäkin nähtävillä. Joo, sinne vaan. Leila, tulee mieleen kysymys, että missä näitä käytetään? Minkälaisissa kohteissa? No joo, hyvä kysymys joo, että taloteollisuus on ollut näistä kovasti innostunut ja sitten uudiskohteet toki, että sitten halutaan tämmöistä pelkistettyä ilmettä ja sitten voidaan heti alkuun suunnitella semmoinen tietty sisäänkäyntikokonaisuus, että siinä mieluusti tietysti katettu puutuote, mutta että siihen saadaan sitten semmoinen avara ilme tällä lasiikkunalla ja sitten kuitenkin tämä ovi sitten on siinä puisina siinä tämmöinen niin kuin hieno vankka ovituote. Että uudiskohteessa lähinnä toki sitten jos korjataan vanhaa ja siellä on paikka tälle, niin totta ihmeessä semmoiseen kohteeseen yhtä lailla, että kyllähän tämä käy sitten, kunhan sille paikka löytyy. Käydään sitten vielä vähän läpi alumiiniverhottua parvekeovi. Joo, varmasti hyvin tuttu tuote, yksilehtinen alumiiniverhottu parvekeovi. Mutta nyt ihan uutena asiana tässä on sitten tämä mallisto, tai oikeastaan malliston kasvattaminen, että tässähän on jo alun perinkin ollut laaja mallisto, että kokolasisena valmistetaan tätä tuotetta sitten 2 lasiaukolla ja umpiosallisena. Ja ihan alun alkaen umpiosallinen ovi oli tuo alaosa, oli sileä pinta. Sitten siihen kehitettiin tuommoinen pystykuviointi ja nyt sitten viimeisimpänä ihan sitten jo tuolta markkinoiden toiveesta ja yleisön pyynnöstä niin tämmöinen vaakakuvioitu pinta, eli tuo sitten ilmettä ja soveltuu sitten esimerkiksi hirsitalorakentamiseen, että siellä vaakapintoja hirrata vaakossa, niin tämä myöskin sitten siihen maailmaan soveltuu ja sitten vaakapaneloituihin rakennuksiin ja toki sitten vielä hiukan muistuttaa ehkä niin kuin semmoista perinteisempääkin paneeliovea, että sitten taas sellaisen niin kuin vanhan korjaamiseenkin käy erinomaisen hyvin. Ja ylipäänsä sitten vielä tästä alumiiniverhotusta ovesta, että siinä on niin paljon erinomaisia puolia, että ne kannattaa aina kerrata. Eli helppous, säänkesto ja kaksivärisyys on helppo toteuttaa, että ulkopuoli alumiinia ja sisäpuoli voidaan maalata sitten halutuksia. Ulkopuoli sitten voi myötäillä niitä ikkunoiden alumiinien värejä. Ja sitten siinä mielessä vielä hyvä, että sitten kun tämä laittaa alumiinipinta sitten, tai alumiini-ikkunoiden vierelle, niin sitten se pinta on myöskin sama sävy ja kiiltoaste, että se on sitten sopii siihen ihan saumattomasti. Ja tehdään muuten vielä sitten kokolasisena ja umpiosallisena EI30-luokan palovena. Aivan. Ja vielä sitten tähän on saatavilla tämmöinen decoral-pinnoite, eli että sitten jos haluaa, että se kuitenkin se alumiinipinta näyttäisi tässä kokolasisessa
tai nämä profiilit näyttäisi puulta, niin tämä Decoral Pinot on siinä aivan erinomainen vaihtoehto. Siellä on saatavilla hienoja struktuuripintoja ja erilaisia puulajeja, mutta siis todella aidon näköisiä ja sitten kuitenkin niin kuin ihan alumiinipintakäsittelyn ominaisuudet, kaikki hyvät ominaisuudet siinä. Että semmoista on myöskin sitten saatavilla. Tuntuu, että melkein kaikki on mahdollista. No lähestulkoon. Upea ovi. No sitten meillä olisi vielä täällä lopuksi, katsotaan kun saadaan seuraava slaidi laitettua. Noniin. No niin. Niin jos sä Leila vielä vähän kerrot Metallityö Välimäestä, joka on yksi meidän Pihlagrupin brändeistä. Joo, eli Välimäki, kuinka tuttu onkaan sitten suunnittelijoille, mutta halusin senkin tässä tuoda sitten vielä esille ja muistuttaa näistä tuotteista. Eli Välimäkihän valmistaa tuotteita teräs- ja alumiiniprofiileista ja niistä, niin kuin näissä kuvissa nyt näkyykin, niin mä kokosin tähän nyt tämmöisen valikoiman hyvin erilaisia kohteita ja tuotteita. Eli voidaan rakentaa tämmöisiä valtavia lasijulkisivuja. Sitten tämmöisiä erikoiskohteita, niin kuin tässä vasemmalla alhaalla. Sitten näitä alumiini- tai teräsovia tehdään ja niitä tehdään sitten palo-ovina myöskin jopa EI60 asti. Ja tehdään ulkoseiniin näitä, mutta myöskin sitten sisätiloihin, että kerrostaloissa esimerkiksi ulko-ovet ja sitten vielä se seuraava ovi ja sitten siihen myöskin se lasiseinä, että ne niin kuin voidaan tehdä myöskin sisätilojen ovia ja ikkunoita näistä profiileista ja tällä profiilijärjestelmällä. Ja sitten toki löytyy tosiaan palo-ovet, paloikkunat ja savunpoistoluukut, että hyvin laaja valikoima sitten tämmöisiä näitä tuotteita julkisiin rakennuksiin, kerrostaloihin, että kyllä täältä löydetään vielä mielenkiintoisia tuotteita ja ihania värejä myöskin on saatavilla, niin kuin kuvasta näkyy. Kyllä. Ja vielä, jos mainitaan, niin Finnbuildissä on myöskin mielenkiintoista nähtävää Välimäen tuotteiden osalta, että ehdottomasti kannattaa tulla Finnbuildiin. Kyllä. Kiitos Leila, Aku ja Hannu näistä. Ja me ollaan nyt saatu tänne pari kysymystä ja voitaisiin tässä välissä käydä läpi. Meillä on vielä hetki aikaa. Ja täällä on tullut sellainen kysymys liittyen niihin tuulikuormiin, Hannu, että milloin tuulikuorma käytännössä ylittää tämän 1,5 kilonewtonia per neliömetri? Joo, kyllä. Eli tuossa täytyy huomioida se, että me pystytään laskemaan jokaisessa kohteessa, että riittääkö lasivahvuudet, esimerkiksi ulkolasin vahvuus ja usein se liittyy myös tuohon sisimpään lasiin, niin kun me saadaan kohteen tuulikuormatieto ja se voidaan varmistaa sitten tällä lasimittaohjelmalla. Eli me syötetään sinne se ikkuna koko, se lasityyppi ja se, minkälainen tuulikuorma siihen kohdistuu. Eli se on sama se tuulikuorma, mikä kohdistuu niin kuin yleensä vaippaan. Kyllä. Talon tai rakennuksen vaippaan ja sitä kautta me päästään sitten niitä lasivahvuuksia sitten pystytään. Ja käytännössä niin kuin siinä olikin siinä slaidilla, dialla, niin tämä merenrantasijainnit, korkeat rakennukset ja tietysti järvenrannat ynnä muut, jos on isoja laseja, niin ne kannattaa sitten varmistaa vielä, että ne kestää ne tuulikuormat. Joo, hyvä. Kiitoksia. No sitten ehkä liittyen vähän noihin erityislaseihin, niin Aku, mä kysyn tämän sulta. Täällä on tullut tämmöinen kysymys, että takavuosina lanseerattiin itsepeseytyvä lasi. Onko Pihlalla kertynyttä dataa lasin toimivuudesta ja yhäkö harrastetaan sisään aukeavien ikkunoiden perinteistä pesua tornitalorakentamisen yleistyttyä? Joo, ja mielenkiintoinen kysymys. Se, kyllä tuo itse puhdistuva lasi, niin kyllä sitä jonkun verran käytetään ja itse puhdistuvahan tietysti aika tälleen vahvasti sanottu, mutta kyllä se sitä pesua helpottaa. Että on monia semmoisia tahroja ja sateen siitepölyn tämmöisiä niin kuin länttejä, niin kyllä ne siitä lähtee. Eli sehän vaatii sitä, että ensin aurinko paistaa siihen ja aktivoi sen pinnan, jolloin se lika vähän niin kuin irtoaa siitä lasipinnasta. Ja sitten seuraava sade mennessään sitten huuhtelee pois.
kyllä se helpottaa pesua. Mutta sitten toinen kysymys oli, että vieläkö pestään sisäpuolelta, niin kyllä joo, kyllä paljon pestään, varsinkin asuinrakennuksissa, niin avattavia ikkunoita enimmäkseen. Kyllä. Ja avattavalla ikkunalla sitten muuten monia hyviä ominaisuuksia, varsinkin nyt, no joo, justiin täytyy, että kun se koostuu useammasta puitteesta, niin se on sitten korkeissa taloissa suositeltavaakin. Kyllä. Että kiinteä ikkuna on aina pestävä tosiaan sieltä ulkopuolelta ja siihen vaaditaan sitten erilliset nosturit ja systeemit. Hyvä. Kiitos meidän esiintyjille. Ja tosiaan nyt meillä alkaa aika pikkuhiljaa loppumaan ja tähän loppuun yhteenvetona voisin vielä muistuttaa, että tosiaan meidän Pihlaproon materiaalipankki on kaikkien vapaasti käytettävissä ja se löytyy sieltä Pihlaproon nettisivulta ihan valikosta nimellä materiaalipankki ja sieltä löytyy ihan kaikenlaista materiaalia, kuten nyt tänään läpikäytyjä EPD-ympäristöselosteita ja näitä meidän objekteja ja tuotekortteja, leikkauskuvia, kaikenlaista muuta kannattaa ehdottomasti käydä tutustumassa. Ja myös halutaan kertoa se ja muistuttaa, että meidän Pihlagrupin sateenvarjoalta tosiaan löytyy ihan jos minkä tahansa laista ikkunaa ja ovea, eli ihan varmasti löytyy ratkaisu juuri teidän kohteisiin. Ja myöskin se, että meillä Prolla on tosi ammattitaitoinen henkilöstö, joka on teidän apuna, eli jos teillä herää mitä tahansa kysyttävää, niin heihin saa olla yhteydessä ja Pihlaproon nettisivulta löytyy kaikki yhteystiedot. Ja myös tässä on muutaman kerran muistuteltu Finbuildistä, eli se on tosiaan lokakuun alkupuolella ja me ollaan siellä isosti esillä. Tulkaa ehdottomasti moikkaa meitä sinne osastolle ja tutustumaan meidän tuotteisiin. Kiitos erittäin paljon, kun olit mukana tänään tässä webinaarissa ja oikein mukavaa syksyn alkua teille jokaiselle.